Nuoruus. Se on elämän parasta aikaa. Joillekin meistä. Nauti nuori nuoruudestasi. Mutta muista, juhlankin keskellä ja hormonien hyrrätessä, ettei kukaan meistä ole yksin, vaan meitä on monta. Ja että me ihmiset emme lähde samalta viivalta. Emme ole koskaan lähteneet. Emmekä tule koskaan lähtemään. Hyväksy itsesi. Ja ala elämään yksinäisyydessä. Sillä tavoin et petty.